No niin, en ole hetkeä ollut tässä paikalla ja tulin katsomaan tilanteen, että mikä tuossa on silloin kun mä käynnistin ton Mosquito-magnetin. Ja ukkonenkin jytisee niin perkeleesti, mulla on vähän kiire täällä pois. Tästä tulee aika lyhyt video, mutta joo, tässä olisi nyt sitten eka tyhjennys. Se on vajaat 3 viikkoa nyt ollut päällä. Ja se on varmaan tuossa viikonlopun aikaan se on sammunut tuo laite, koska kaasu oli loppu, niin katsotaan nyt sitten, että mitä tänne oikeasti on jäänyt. Eihän niitä tulee läjää. Siinä on nyt sitten 3 viikon saalis, että onhan tossa tavaraa nyt vähän edes. Sitten, mutta niin. Sitä voisi olla enemmänkin, mutta mun nimi on semmonen, että tää on aika tuulinen paikka, missä mulla on tuo ansa ja sen semmoista juttusta, niin ei siinä kuule tämän kummempia. Tästä tulee vähän lyhyt video nyt että nyt sinne on tosiaan laite on putsattu sisältä, imuroitu ylimääräiset öttiäiset sieltä ja vaihdettu tuo tehosteaine panos sinne ja nyt sitten tyhjennetty toi. Laitan sen kohta takaisin käyntiin, mutta onhan tossa nyt, mitä tuosta nyt sanoisi, pari desiä 3 viikon aikaan tullut. On siinä jonkunmoinen määrä ötökkää, niin. Näillä mennään ja otetaan tossa nyt sitten viimeistään 3 viikon päästä sitten seuraava käyttökokemusvideo ja näin päin pois. Nyt mun täytyy lähteä laittaa tuo takaisin tulelle ja häipyä vähin ääni tästä, koska myrsky alkaa nousta päälle. Kiitos, anteeksi näkemiin. Näillä mennään. Pysykää kanavalla.